Täällä Ikeassa on niin kiva, kun saa hiplata kaikkea koko ajan. Ihanaa kangasta. Se on ihana. Ihania tämmösiä rullia. Ihania kankaita. Ihana kynä. Ihana sänky. Ihana matto. Ihana erivärinen matto. Ihana tämmönen karvanen matto. Ihana pyykin kuivauskeliini. Ihania muovilaatikoita. Kahvia. Ihana erkkoakin. Tämmösiä juttuja. Pakko saada 5. Ihania lediä. Kaikki niin ihana. Kaikki niin ihana. Mä en kestä. Kaikki on niin ihanaa. Johtoja paketissa. Ihania pattereita. En kyllä tarvi. 4 pakettia vitosen pakko ottaa 6. Ja nuo pussitkin ja kyniä ilmaiseksi. Aivan ihania kukkia. Aivan ihanaa, kun täällä kukkakynttiläpuolella kaikki tuokset yhtä aikaa tulee sieraimiin. Ja tämä on niin kivaa. Kynttilöitä. Voisinkohan minä käyttää tätä johonkin? Tämä on kyllä niin ihana ja vaan euro maksaa täällä Ikeassa, mutta en. No mä otan tässä silti, kyllä täällä jotakin kello, vaikka kakkaa. Voi välillä leikkiä, että on viidakossa, niinku lomailee. On kiva ottaa vaan ihan rennosti. Ikeassa on myös ihana jonottaa. On ihana itsepalvelukassa. Retki alkaa olemaan päättynyt ja suuntaamme uloskäyntiä kohde. Ei pysty puhua, on niin rikki. Ikean reissu on kohta ohi. Niin. Siinä on uloskäyntiä, nyt poistutaan tästä maanpäällisestä paratiisista. Reissu kasvatti kyllä miestä kovasti ja jotenkin niin oppi tuntee itsensä paremmin, omat rajansa ja tää on hieno paikka. Mä palaan, mutta nyt uusia seikkailuja koheen rajalle shoppailee. Boom!